Hei, tässä tulee kirjavinkki lapsille. Maija Lynde, Lumisisko. Joulu lähestyy ja Aato on todella innoissaan joulusta, koska hän täyttää 11 vuotta. Mutta äiti ja isä eivät ole ihan innostuneita joulusta tänä vuonna ja Aato vähän ihmettelee, että tuleeko joulu meille ollenkaan. Aato menee uimahalliin ja siellä hän tapaa tällaisen todella iloisen ja joulusta innostuneen Hetan, joten he ystävystyvät. Hetan koti on todella erikoinen ja vaikuttaa melkein lumotulta. Mutta siellä on joku mystinen mies tutkimassa paikkoja. Tämä on aika isokokoinen kirja, mutta todella tunnelmallinen ja hieno kuvitus. Ja tässä on kivaa se tässä kirjassa, että tässä on 24 lukua, eli tämän voi itsessään lukea joulukalenterina.